Oikein mahtavaa päivää kaikille, se on Kaspe täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt tässä videossa olisi luvassa vähän duo-rymistelyä Buffabin kanssa. Ja mukavasti vielä tiukkenee loppua kohde. Hei, nopea kysymys, onko porukka menossa landrekeille? Mä vähän mietin, että menisinkö mä lauantaina pyörimään sinne hetkeksi, mutta mä en oo ihan vielä päättänyt. Mutta kommentoikaa, jos ootte menossa, niin mä vähän funtsin vielä. Ei muuta, toivottavasti nautitte tästä videosta ja me nähdään taas seuraavan parissa. Come on nyt. Arvaattiks toi nyt ase? Missä? Sylhä? Oh. Jäi. Se oli muutenkin tulossa tohon mun ansaan, mikä mä lain. Ai jaa, me ei tulta hienon tapoa. Joo, en mä saa, en mä tuu saamaan tappoa enää tänään. Tää vähän näyttää siltä. Reaali peli tulee. Joo. On mä tullu jo vittu. Voi voi, pistä mikki pois. Oho! Saanko mä tänne Discordiin vielä? Jäit. Kaks äijää tuo länneest. Joo, niin se on hyvä juttu, ei siinä mitään. Mä oon tyyliin vans. Joo, ne on siellä. Mulla on helttiä tähän taas yhtään. No. Juu. En mä tiedä kuka mua nyt ampuu. Siellä punaisella ladolla oli nyt joku äijä sit yhtäkkiä. Mä oikeesti vois saada enää tällään tappoa, confirm. Tuossa katolla. Jaa, joo, joo. Katolla. Ihanaa. Voisko nää nyt... Mikä täällä on tilanne taas? Menikö sä niinku... Sen katolla. Loppuu panoksi. Ihanaa. Mä sain nää, sit on vielä ne. Mulla sulle jotain. Haluu täältä tota tommosta. En mä tiedä, mut tuolla on äijä vielä sit. On vai? On. Lähellä! Juu. Mi? Katolla, punaisen katolla. Punaisen katolla. Juu, sä tullut. Nyt kertää täältä. Tulee sun perään. Tulee sun perään, juu. Ei ole. Jää. Paikan vieressä. Missä? Paikan vieressä. Tumma siinä. Ai ai, sulla tuli kunnon robottimikki äsken. On toinen snipu tossa maassa, jos haluat tuppla sniput. Houkutteleva tarjous. Take it. I'll take it. Täällä, ihan meidän lähellä. Tossa on näijät. Ei vitsi, se teki just tohon. Se teki just tohon tota. Ja ne kuoli sinne. Okei. Okay. Oi! Tää on tosi heikko tää. What? Voisko se nyt kuolla? Varovasti. Oitsä se? Et.
Nordlestis on sitten yksi. Vitsi. Vitsi, oh, pitää lataa. Joo, tuolta tulee. Missä sä oot? Siinä takana se vihu on tässä mun vieressä, se kuollut. Ota, mä katon, ettei se puski. Ei se puski. Näetkö sä yhtään tonne? Jos se tulee tohon ihan lähellä, niin näen, mutta... No mä kuulen, jos se tulee. Ei se varmaan. Tossa se on vielä. Come on. Johan selkään tulisikortista. Kaks. Tullut leikille kaks jossain ihan joella. Joo. Saiks säästää yhtä? Heikoks se meni. Tää on nyt ihan sekasin taas koko tilanne. Mihinkään se yksi juoksi tuo? Kaksi näköjään. Pääis. Ei huono. Sehän tää yksi kaveri. No jossain täällä se on vaan paikalla, ihan varmasti. Jep. Tässä jos. Okei, rip tolle äijälle. Get wrecked! Kolme jäniä. Joo. Vitsi, mulla on vähän matskuja. Ei saisi. Tolta sai vähän puuta. Terve kaveri. Se on kaksi vastaan. Joo.
En mä tiedä, miksi mä osunut siihen äijään. Ois ollut sen tärkeä osuva. Niin ois ollut. Lentääköhän noi tonne asti? Lentääpäs. Et oo alueellinen. En oo. Let's go, Baffami! Let's nice. Go! Hyvä klutsu. Huhhuh.